Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa käytiin pimmerpartyilla mutka. Vai pitäisikö sanoa ihan kohutuilla pimmerpartyilla? No, aloitetaanpa ensin ajasta ennen partyja. Itse olin Japanissa työreissulla, niin en kerennyt omalle autolle tekemään muuta kuin pesemään ja vahaamaan sen ennen Kalajoelle lähtöä. Petrin autoon hommattiin kuitenkin PPF:n kromokepit vetareihin, jotka Petri asenteli paikalleen. Petri toki myös onnistui sulattamaan lukkoperäistä lukkolevyt, jolloin perä muuttui käytännössä avoimeksi peräksi. Näin tehokas vehe on oikeasti melko arvaamaton ajaa tommosella perällä, niin sehän piti sitten torstai-aamusta päivää ennen partuja suunnata hallille kasaamaan uusi perä Petrille. Reseptinä oli pidempi 2.93 välitys toisiin kuoriin, kaikki uudet laakeritiivisteet, 325 tai 528 etan lukkoyksikkö ja Racing Diffsin 4-levyinen konversiosetti sisään. Tästäkin setistä piti lukon kantaa koneistaa ohkaisemmaksi, että sai lukon menemään speksiin. Sitten toki puoli päivää laakereiden hammaskosketuksen simmaamista ja alkaa olla valmista. Eli ei muuta kuin peräpaikalleen autoon vahvempine vetareineen, huusirit kyytiin ja aamulla nokko kohti Kalajokea. Tähän aikaan myös Pimmerpatu-ryhmässä huuttiin, että rataa liimattaisiin, niin minäkin nakkasin konttiin Petriltä ylijääneet Avonni-sliksit. Ja perjantaina Kalajalla homma alkoi nopeusajolla ja nakkasin heti nuo sliksit alle, että pääsee kokeilemaan, mitä ne tunnustaa. Ensimmäisenä oli Petrin vuoro. Aivan hyvältä kuulosti minusta tämä. Mikä siellä tuli? Joo, tuli myöhemmin. Oho, 247 kilometriä tunnilla. Ei ollut mikään tunnilla. Aplodeja. Minkä jälkeen olikin sitten heti perään melkein minun vuoro. Siellä oli tiedossakin. Sanoiko se paljon mulla tuli? 234. Petri veti 247. Joo, silloin oli vittu luvaa. Se oli aika kova tekki. Antti veti 2 kilsaa paremmin kuin Petri. Se veti Kiia tossa. Kyllä se vähän tuntuu, että se raapasi eka pinnat pois rekkaasta, mitä alkoi pitämään. Ei, siis oli ihan yö- ja päiväero noihin renkaisiin. Joo. Nee. 225 oli. 225 oli. 225.
Meni täydestä. Se oli 238. Niin Jussi sanoi. No niin! Voi vittu! No, nopeusajan jälkeen olikin sitten ohjelmassa autoslalom. Tää Mika! No, sille perälle vissiin. Oletteko te videolla, oletteko tunnelmia? Eksytään. Niin. Jo. Tänne. Ennen vetoja hukasta. Sivutuuli voi haitata suoritusta. Niin se on. Laitetaan hiekan. Aurinko paistaa silmään, niin näet. Hetken odottelun jälkeen päästiinkin aloittamaan. Tämä kilpailijana sitten Tuomela Valtteri, nimimerkki VMT, M50 plus Holset. Meikäläisen vuoro oli sitten Numero 3, Pasi Kemppainen, Pasi 88, nimimerkki Foorumilta E3316 M52P28 Turbo. Pasi autohan on hyvinkin tunnettu tässä lajissa joka vuotena tarvitsee osallistua tähän, mitä tätä autoslalomia on järjestetty. Jos en väärin muista, niin onkohan tämä nyt 7. vuosi autoslalomin parissa. Ajatushan tässä on ajaa mahdollisimman nopeasti ilman virheitä nuo portit lävitse. Eli taito ajua. Saatiin Pasi maaliin. Joo, onhan se vähän hidastempoista katsottavaa. No, katsotaan tähän väliin Keskikorven Mikan vähän vauhdikkaampi suoritus. Ja viimeisenä sitten osallistuja numerolla 16, Mika Keskikorpi, nimimerkki Mika KK, E91 328 Pro Drifteri. Ja nyt sitten tulee todennäköisesti aika paljon savua tässä toiminnassa. Ensin lämmitellään hieman renkaat ja sen jälkeen ruvetaan ajamaan. Otetaan näitä, kun tässä olisiko käden pyydellä renkaan lämmittelylle ja sitten aletaan kilpailemaan. Mutta ei se mitään. Nyt kannattaa kaivaa ne kamerat taskusta ja räpsästä pari kuvaa Instagramiin vaikka ja säkätä TTFRY. Sieltä täysin vireilletä ajoa. Hyvin muistaa. Ja läpi sitten ampuu viimeisestäkin portista läpi. Ensimmäinen kierros on virheettömästi maalissa. Ja toisen kierros lähdetään. On nähty autossa. Otetaan arvolla ilmaa. Ai jäljettä. Aina souvius. Kolmen keilan paukkeille ja kaikki ne rätinöineen maaliin. Annetaan isot aplodit nyt. Taas vähän paukuttelua. 316 M52P28 Turbo moottori on siellä keulalla.
autonrakentelu aapeli ja todella näytti E30 ajalla ja rakkaudella rakennettu. Ensimmäinen kerros virheettömästi toiselle kerrokselle. Ajo näyttää siltä, että ensimmäistä kerroksesta varmisteltiin aika ja nyt otetaan sitten kaikki irti mitä vaan saa. Kyllä, eka yritettiin hakea se voitto ja sitten tehdään se murskavoitto. Katsotaan mikä on lopputulos. Ja sieltä Eku happee. Noin maaliin. Eipä se nyt ihan murskavoitto ollut, kun vasta 5. olin, vaikka aika parani parilla sekunnilla viime vuodesta. No, illan viimeinen laji, mihin oli tarkoitus osallistua, olikin sitten jokkispurnis. Siihen osallistujia oli vaikka millä mitalla ja mukana oli melko häröäkin kalustoa. Joo, koetapa Mosen jälkeen itse mennä suttailemaan. No, joka tapauksessa Petri oli ennen meikäläistä. Ei käydä sunnuntaisin kirkossa, vaan annetaan soittaa niin kuin kuuluukin. Miehellä on teknisiä mureita vai mitä, kun jäi poltto noin lyhyeksi. Petri itse asiassa luuli, että tuli jotain teknistä ongelmaa, kun auto hyytyi aina launsin antamisen jälkeen. Sitä kun sitten selviteltiin, niin olikin vain jäänyt launsin jälkeinen tehoiden rajoittaminen päälle varttimaalihommia varten, että semmoista. Melkein viimeisenä olikin sitten meikäläisen vuoro. Ja sitten nimimerkki Pasi. Vittu 3 vuotta. Tätä käydä huonommin. Pasi on erittäin aktiivinen BTS-foorumin käyttäjä. Pieni harrastajayhteisö kaipaa. Hienoa heti, että tuli mies, joka ei pihnaa tietoa. No, ei se meikänkään purnistelut kauaa kestänyt. Melkein välittömästi koneen lämmöt nousi aivan tappiin ja suoritus piti lopettaa siihen paikkaan. Ilta ei kuitenkaan siihen päättänyt, vaan auto vietiin parkkiin ja takaisin alueelle. Siellä oli vielä käynnissä pakoäänikisat. Jumaliste, kyllähän liekkiä lyö. Pikkusen vielä, yksi pusu sinne vielä. Joo. Näillä partioilla on nykyään live-musiikkiakin tarjolla illalla. Tällä kertaa perjantaina sitä tarjoili Atomirotta, mikä oli ainakin itselle positiivinen yllätys. No, kovin myöhään ei voinut iltameiningeissä olla mukana,
koska aamulla oli aikainen herätys Varttimaalille ja autokin pitäisi vielä korjata. Jaha, se olisi lauantai nyt ja Varttimaalle alkaa tuossa parin tunnin päästä. No pikku ongelma, kun tuossa elettäisiin purniksen aikana, kun pukkasin 3 sisään ja meinasin, että viihän tuo vettä, että pistetään vielä 4 sisään, vaan alkoi lämmöt nousemaan ylöspäin, niin sitten kun pisti auton seisiin, kuuli, että ei flekti ääntänyt ollenkaan, niin tuossa flekti meni nyt mykäksi tuossa vehkeessä, niin voisi ottaa sen katsoa, että mikä sille tuli, että olisipa sulake palannut, mutta tää katsoo. Nyt pärjätään ilman kestää, mutta vähän perseestä ollaan, jos ei pysty auto pitämään paikallaan, että se rupeaa ylikuumenemaan, niin katsotaanpa. Jaa, koskahan se täällä se vika. Jep. Jep, eiköhän se siitä taas. Aamupala. Kun kentälle päästiin, oli vuorossa ravitsema aamupala, minkä jälkeen vähän katseltiin launssiasetuksia kohdalleen, laskettiin paineita renkaista ja muuten vaan katsottiin, että kaikki on ok ennen varsinaista Varttimaalin alkua. Teppo Kauppinen tuossa laitteessa. Pitkän odotuksen jälkeen oli vihdoin meikän vuoro päästä kokeilemaan 12 alitusta. Kameroita kabiini täynnä. Hyvä lähtö. Paremmat reaktiot on tää 1.5, 1.2, 1.8, mutta muuten lähti hienosti kiivalta kyllä Patin E30 tosi kivasti. Ja voitto on rata numero 2, 12.195. No ei aivan. Katsotaan kuitenkin suoritus vielä sisältäpäin. Sen jälkeen pääseekin Petri koittaan 10 aikaa. Sori huonoa kuvalaatua Petrin vedoissa. Kyllä. Kättä yhteen partasen Mikola rata numero 1. Näköistä toimintaa. Reaktiot 102, 1.484.
No perkele, ensimmäinen lähtö ja heti matala 11 aika. Pitoja oli vaikka muille jakaa, mutta ei vaan oikein eronnut viivalta. No, launssia vähän aggressiivisemmaksi seuraavaan lähtöön. Voittoaika. Taas murhaavia laitteita. Siellä huusieli Sliksiä, nimimerkki Petke, Petri Keräpainen, Oulun seudun härkiä, nimimerkki Petke ja rata numero 1 Emil Söderholm Omiala M2. Kyllä nää E30 nykypäivänä on murhaavia vehkeitä nää on. Näyttää niinku sillä, että ei M2 aivan hirveästi oo sanottavaa näihin peleihin. Paremmat reaktiot rata 1, 1.132, rata 2, 1.97, mutta voitto selkeästi rata numero 2, 11.704. No nyt lähtö onnistuu varsin hyvin, vaikka ei nyt syöksymällä lähtenyt. Mutta Petri onnistui hukkaamaan vaihdenlaatikosta 4 kokonaan, eli loppumatka mentiinkin sitten alkuvauhdeilla. Suht vakiopeleiksi, mutta sanotaan, että melkein 2 sekuntia nopeammin tommonen E30 vanhan liiton paska. Niin kuin aivan käsittämätön suorituskyky. Kyllä meidän muutama hevonen on pellialla tuossa E30. E30 ahdettu. 888 nimimerkkiä 52 Holtetin kanssa. Rata numero 1. E91 330 diesel Jani Marjatsalo. Kyllä ensi vuonna panostaisin ehkä varttimaille ja kuminpolttoon vähän miellyttävämmän näköisillä vanteilla. Paremmat reaktiot rata 1, 1.175, rata 2, 1.172. Voittoon selkeästi rata numero 2, 12.116 ja No ei menty 11 puolelle vieläkään. Tässä kuitenkin veto taas sisältä päin. Vielä oli onneksi aikaa 3. yritykseen, jolloin Petri oli ensimmäisenä menossa. 14.532. Voittajana numero 2 Ido. Jälleen kerran alkaajat voittavat kerranpeistä Kuulon. Matias Salmela numero 2, numero 1 Petri Keräpainen. Tietysti olisi oma suorituksensa tuosta vapaa niin lähtö tuosta purruksesta suoraan varttimaille ja katsotaan kun kello on pisin purris yhdistettynä parhaaseen aikaan. Täällä toimiksijatkin pitää korviaan tuolla auton ulkopuolella. Selkeästi suhteellisesti Eli viivalla pari E30 molemmissa isot huusieri Sliksit taka-akselilla. Selkeästi elää vaan löysää jumalalta. Kyllä se pysyy kaistalla. Ja rata numero 2, 0.8. 10.243. Eikä ykkösrata yhteen jumalalta. 226.55. Ja siitä huolimatta rata 1 mahtava 11.369. Loppunopeus 214.79. No ei menty 10 puolelle vieläkään. Jotenkin se ei vaan irtoa viivalta kuten pitäisi. Viereinen 10.2 ajan ajanut kytää lähti taas kuin mummo märältä peltikatolta, vaikka pitokin karkas. Eli jotain siellä on mätää. No, sitten oli minun viimeinen mahdollisuus saada 11 aika näille partuille. 452. Siellä menekki ole E30 vetelee. Pasi Kemppainen rata 1, nimimerkki Pasi, 88. Hyvät näköistä. Pasi Holsetilla ja rata numero 2, Jarkko Honkala. E28 M60 P44 moottorilla, eli rakennettua V8-konetta siellä. Siellä on vanhan liiton perspako meininkiä, kun tuolla ei kaverit, jotka tuolla renkaan lämmityspaikkaa valmistelee, niin ei haittaa mitään, vaikka kaverit uppoo kokonaan tulee savuun, niin kessu huulessa vaan pistetään rata muistaan seuraavalle suorittajalle. Paremmat reaktiot rata numero 2, 1.014, rata numero 1, 1.600.
tässä vaiheessa USA Karsi Kalajoki Laaksolle hienoista mittalaitteista. Ja voittoon rata numero 1, 11.89. No menihän se vihdoinkin. No ei kyllä noilla renkailla tällä radalla hirveän paljon parempaa aikaan kyllä olisi mahiksiakkaan. Ihan pidon rajalla mentiin koko ajan. Ehkä ykkös- ja kakkosvaihteen vaihdon olisi voinut tehdä pikkusen nopeammin, mutta ei muuta. Tuossa vielä aikakortti. Jälkikäteen ihmeteltiin ST-kortilta Loke ja Petrin lähdöistä, kun ei oikein onnistunut kuten oletettiin. Ja huomaatteko mikä oli vikaan? Jep, eli taka-akselin pyrintönopeus ei seuraa yhtään koneen kierroslukua lähdössä. Eli kytkin luistaa pahasti viivalta lähdettäessä. Ilmankossa ei Petri kovin häävejä 60 jalan aikoja saanut. Eli kytkintä lienee päivitettävä, jos meinaa 10 puolelle päästä. No, enempää ei tosiaan keretty kiihdytellä, eli ajettiin autot mökille ja siirryttiin viihteen pariin loppuillaksi. Tässä vielä loppuun vähän purniskisan satua, mitä oli sattunut kännykälle tallentumaan mulla. Kyllä, kyllä. Ja saatiin sanoa vähän kovia kieliä. Kyllä tuolla tekniikka toimii, lyö puit katuun vaan. Kaikki peliin, vedä pitkällä liipillä koko setti aivan täysin loppuun. Myö nähdään, kun sulla joku se meni ihan samaan. Käsi ulkona sieltä yleisöön. No niin, yleisö. Jos haluatte lisää savua, niin kaikki
palkintojen jako, eli jos salmiehiä löytyy, niin vielä Jarno Pitti, hei kiinni!